tänään on toinen heinäkuuta perjantai ja tilanne on se, että mä osallistun Nuuksio Backyard Ultra juoksukilpailuun, joka starttaa tänään tosiaan kello 6 Nuuksiossa Solvallassa. Backyard Ultra kisoissa juostaan 6,7 kilsan rataa, johon lähdetään aina tasatunneen. Ja sen saa juosta sellaista tahtia kuin tykkää, ja sitten on taas siellä lähtöalueella niin aikaa palautella ja tankata ennen kuin taas tasalta lähdetään seuraavalle kierrokselle. Ja tosiaan kilpailu jatkuu niin kauan kunnes on enää yksi juoksija jäljellä, joka voittaa. Siinä kuultiin vihellykset, mitkä tarkoittaa kisan alkamaisilla. Ja sit tässä nähdään mun huoltoteltta ja mun huoltajaksi lähtenyt vaimo Annika. Kuulit sä, että mitä nää noin vihellykset? Kolme vihellystä on 3 minuuttia, lähtee 2 vihellystä 2 minuuttia ja yksi vihellys 1 minuutti. Mun oma tulos kisassa oli loppujen lopuksi 12 kierrosta, eli noin 80 kilometriä, mistä mä tässä vähän kerron, että miten siihen päädyttiin. Kisa voitti virolainen Hannes Veide, joka juoksi 39 kierrosta, eli noin 261 kilsaa. Mä lähdin tonne tietty ennen kaikkea kisaamaan. Niin nämä videot on vähän monenlaisia ja laatu vaihtelee. Mutta mä ajattelin, että näistä saa tällaisen ihan hyvän kuvan siitä, että millainen niin kuin mun oma kisa oli. Tietysti Yle Areenaa esimerkiksi on tulossa vielä Ylen tekemä kooste kisasta, mistä saa ehkä vähän paremman semmoisen yleiskuvan. Vähän mietin ennen kisaa mun ovia tavoitteita, ja yksi tavoite oli nosta ultra, eli se olisi ollut se 7 kierrosta, ja ehkä yksi tavoite oli myös, että mä en ole eka, joka keskeyttää. Ja mulla oli aika epävarma olo, kun tuonne lähdettiin, että mitä tuossa oikein tulee tapahtumaan. Mutta jossain siinä ehkä 6. kierroksella, niin kyllä ties, että jaksaa pidempää kuin sen 7 kierrosta. Ja en mä tiedä, no ne harvat, kelle mä olin kertonut noista tavoitteista, niin mut silleen sen sanoin, kun se kysyi, niin että tuskin menee yli 10 kierrosta. Mutta loppujen lopuksi toi oli sen verran kevyempää. Ei ollut ihan niin intensiivistä se juokseminen, että se oli vähän sitä kävelyä, niin sitä kyllä jakso kauemmin. Kun mä lähdin tonne kisaan, mä ajattelin, että kannattaisi juosta aika nopeita kierroksia ja enemmän lepoaikaa sitten kierroksien välille. Mutta aika nopeasti mä tajusin, että suuri osa kilpailijoista niin pyrkii enemmänkin lepäämään siellä kierroksella, kävelee paljon, säästelee kroppaa, koska sitten siellä kierroksien välillä niin oikeasti muutama minuutti riitti siihen, että vähän söi jotain ja otti täyden sitten juomapullon mukaan. Kuinka monta kierrosta per sukkapari? Niin, no nyt on 2 kierrosta per sukkapari, mutta nyt mä vaihdan nämä polkokengät, niin tiekenkiin, niin tässä on hyvä tämmönen luonteva sauma vaihtaa sukat myös.
Niin kuinka pitkään aiot mennä? No niin pitkään kuin pääsee. Ei kai se muuta. Niin. Onks mitään tavoitetta? En mä ehkä nyt kehtaa kertoa. Okay. Siellä yöreitillä oli aika hyvä semmonen käsitys koko ajan siitä, että millaisella aikataululla liikenteessä, kun näki tosi paljon niitä muita kilpailijoita ja pystyi vähän vapaasti silleen menee eteenpäin ja taaksepäin. Ja sitten jossain vaiheessa alkoi tulla se kärki vastaan siinä kääntöpaikan luona ja näki, että just että takana on vielä porukkaa, niin luultavasti on vielä silleen aikaa päästä maaliin ja pitää vähän taukoa. Sitten just kierroksien välillä tartti enemmän tai huoltoa, jos piti käydä vessassa tai vaihtaa kengät tai muuta, niin sitten yritti vähän nopeammin tehdä sen kierroksen ja enemmän aikaa. Et se huolto, mitä syömisen ja juomisen lisäksi teki, niin mä vaihoin pari kertaa niin kuin päihin, että aluksi oli semmoinen märkä rätti päässä, mutta sitten lämpötilat tippui aika nopeasti, niin mulla oli lippis ja sitten oli semmoinen hikinauha. Ja noin yöllä oli sitten ihan otsalamppu vaan päässä. Sitten yöllä, kun oli vähän viileämpi ja oli märkä paita päällä, niin mä kerran vaihoin kuivan T-paidan päälle. Ja sitten olisiko ollut 7. kierroksen jälkeen, niin alkoi kaosarit vähän silleen hiertää, niin mä vaihoin kaosarit ja rassasin sitten vähän tuolta nimosista. Miksi kenkien vaihto? Niin, no koska se päivä kierros on polulla ja sinne oli maastolenkkarit ja nyt tämä yökierros on enemmän asfalttia, niin sinne on nämä tiekatuhenkkarit. Mikä on paras taukoherkku? No tää keitto on ihan onka. Se on täältä järjestäjiltä se keitto. Niin. Onko heille tankkauksesta huolehdittu? No. Mä oon nyt ottanut joka kiekalle tämän 0,5 litraa joutuvaa ja sitten tässä niin paljon kuin napa vetää. Alkaako jalka jo painaa ja joko väsyttää? No vähän alkaa silleen jäykistyä. Mutta en tiedä, että nyt tuntuu aika samalta tämä kierros kuin edellinen. Ja mones kierros nyt alkaa? 6. 6. Hyvä. Ja nyt lähtee mukaan heijastin, liivi ja lamppu. No. Mut vielä jaksaa. Vielä on hyvä mieli. No, no, no. Mistä ammennat voimaa? Et muista. Ehkä kofeiinista ja muista. Lähdetään 10. kierrokselle. Täällä on jäljellä olevat juoksijat. 7 on tippunut jo. Tuolla ollaan vielä. Niin kauan kun jatkettiin sitä yöreittiä, niin kaikki oikeastaan oli ihan ok. Ja ne kierrokset tuntuu keskenään aika samanlaisilta, ettei tullut mitään ihmeellisiä kipuja tai kolotuksia. Koska 10. kierroksen jälkeen siirryttiin sen päiväreitille aamuneljältä. Siellä aurinko nousi sen verran, että näki jo juosta. Ja no se oli vähän silleen raskaampaa, että alkoi tuntua vähän kropassa se juoksu. Mutta sitten myös siellä se meni se kellon vilkuiluksi, että onko tässä aikaa. Sitten siinä ryhmässä, missä juoksin, oli pari tyyppiä, jotka vähän miettii ääneen, että mikähän tässä on niin kuin tilanne, että monella tässä ollaan maalissa. Ja sitten mun mielestä se sitten siellä loppupuolella alkoi vaikuttaa siltä, että mä oikeasti vähän pelkäsin, että me ei niinku kerätä maalia sillä vauhdilla, että pääsisi seuraavalle kierrokselle. Niin sitten siinä oli semmoinen vähän aukeampi kohta siinä kalliolla, niin sitten mä lähdin siinä ottaa vähän sellaista
kirii niin kuin maaliin asti. Siinä oli joku kilsa puolitoista niin kuin maaliin siinä vaiheessa. Ja tota, sitten siinä sen niin kuin kirin aikana, niin siinä oli pari sellaista niin kuin alamäkeä, mitkä mä tulin aika nopeasti alas. Ja sitten siinä huomasi, että toi oikea polvi, niin otti, siitä tuli vähän jotain sellaista vammaa tai sellaista, että se meni vähän lukkoon, se polvi. Ja et sitten kun mä olin tulos sinne maaliin, niin siinä jo ennen kuin, tai siinä kun oli siinä niin kuin kentällä, niin kuuli jo, että sieltä tuli niin kuin 3 minuutin se pillin vihellys. Niin sitten tiesi, että tässä on niin kuin aika vähän aikaa jäljellä. En sitten tiedä, että miten aiheellista se mun hätäily siinä oli, että olisiko pitänyt uskoa vaan siihen kavereihin ja tulla niiden mukana. Mutta päätin siinä tehdä sen oman ratkaisun. Mutta tota, sitten se polvi oli sen verran kipeä ja jotenkin vähän tuli siinä muutenkin semmoinen huono olo. Niin sitten, no siinä piti parissa minuutissa oikeastaan tehdä se päätös, että millä taktiikalla lähtee siihen seuraavalle kierrokselle, niin mä siinä en hirveästi kerännyt mitään tankkaamaakaan, että mä sit laitoin niinku musiikit korviin ja päätin, että mä juoksen nyt vaan, painan sen viimeisen kierroksen läpi, mikä sit olikin jo vähän kivulias ja semmonen, että nyt vaan niinku pitää päästä pois täältä metsästä. Ja et tota, no pääsin pois ja muutama minuutti siinä jäi aikaa ja tota, no strategian piti olla se, että sinne lähtöalueelle ei saa luovuttaa, mutta siihen mä sitten jätin sen, että se 12 tuntia oli kuitenkin paljon parempi tulos kuin mitä mä odotin ja se niin kuin sen polvenkaan, niin sitten ehkä en oikein tiedä, varmaan se oli paras sitten ratkaisu siinä. Et ehkä se tuossa treenissä, jos yksi asia pitäisi muuttaa mitä teki ennen kisaa, niin että olisi käynyt juoksee sitä tai kävelee sitä päiväreittiä, että olisi ollut joku haju, mitä vauhtia siellä pitää mennä. Koska sitten kun siirryttiin sinne päiväreitillä, niin se oli vähän sellaista jonossa juoksemista, että se on kapea se polku, sitten sä koko ajan vaan tuijot sen edellä meneviä niin kuin kantapäitä, ja sitten pitää niin kuin tavallaan vaan luottaa siihen, että se porukka, missä sä oot, niin tietää, mitä tahtia ne juoksee. Löytyy vielä yksi pizza.